voimienne mukaan, kukin omassa tahdissanne, voittaen itse itsenne. Kiitoksia Eeva. Noin. Hienoa. Noin, niin kuin huomasitte, niin tämä on semmonen juoksu, jossa tosiaan tämä ei ole mikään kilpailu, jokainen menee oman kuntonsa mukaan. Ja nyt kysytäänpäs, otetaanpa rouva, jolla on tämmönen ilmapallokin, tulkaapas tänne rouva sieltä. Molemmat likat siinä etualalla, tulkaas nopeasti tänne. Haastatteluun esitellään näin meidän pirteä porukka täällä. Kysytään, että onko teillä heliuminpallot sen takia, että jos väsähtää, niin pysyy pystyssä. Mistäs te olette lähtenyt tänne? Tästä Joensuusta. Vähän tuosta niinku reunapaikoista. Firmamakso. Firmamakso. No niin, on selvä. Nää osuuspankin likkoja. Mikä sulla käsityötupa on laittanut? Airi. Juu, selvä, hyvä. Osuuspankin tytö, jos onkin hyvä puoli, niin sanoo illakin kyllä. No. Kiitos vauhti päälle. Hyvä. Tämmöiset mukavat likat on täällä myöskin mukana. On täällä aika mukavia asujakin. Tehän tiedätte myöskin hauskin asu palkitaan. Ja nyt sitten lääkintä Pohjois-Karjalan lääkintä alkaa. Ottakaa tilaa, että mahtuu kädet liikkumaan. Nyt alkaa alkuveryttely. Ja tehkää ihan oman vauhtinen mukaan mitään kiirettä. Otetaan sille, että paikat on auki illallakin. Mä just kysyin, että voiko tää painaa kiivausta. Näin siirrytään. Tää on tämmönen periaatteellinen. There'll be no darkness tonight. Hold tight. Tämä on tosi mukava näkö. Näin paljon tyttöjä lähtenyt liikkeelle täältä. Ja ihan oman maun mukaan, jos voitte hengästyttää, niin älkää tempokotetta. Noin, tällä systeemillä nuo kylkilihakset aukeavat koko ajan. Noin, tulee tyttöjä lisää sieltä maaliin. Ja muistakaa sitten... Muistakaa. Ja sitten teitä on tarkkailu, niin kuin aina naisten kilpailu tarkkailee semmoinen toimikunta. Täällä on Heikki Kärkkäinen vankijoita Joensuun osuuspankista. Esso on täällä ja sitten puolella sen Tuomon johtaja Prismasta ja sitten Hotellijohtaja Saarikortti tietenkin kiinni. Ai niin. Elikkä koska näyttää niin, että aikataulun mukaan tytöt ovat juokseneet huomattavasti nopeammin kuin koskaan aikaisemmin. Noin, tulee tyttöjä lisää sieltä maaliin. Ja muistakaa sitten... Muistakaa. Ja sitten teitä on tarkkailu, niin kuin aina naisten kilpailu tarkkailee semmoinen toimikunta. Täällä on Heikki Kärkkäinen vankijoita Joensuun osuuspankista. Esso on täällä ja sitten puolella sen Tuomon johtaja Prismasta ja sitten Hotellijohtaja Saarikortti tietenkin kiinni. Ai niin. Elikkä koska näyttää niin, että aikataulun mukaan tytöt ovat juokseneet huomattavasti. Mikäs se luki, se on Venäjä? Aurora. Ai niin onkin joo. Aurora Karantsi. Vanha kunnon hiihtäjätyttö vuodelta 1943. Ei se haittaa. Ja muistakaa hei tytöt, tämän jälkeen Kimmerin sauna on päällä ja käykää uimassa siellä leikkimielellä ja lämpöisesti päälle, ettei rakas. Missä sä oot ollut kaikki nää vuodet? Sä tulit vaikka kirjoittaa. No niin, pikkuhiljaa likkoja tulee sieltä Joensuun. Olisi tämmönen tytö yrittäjänaiset tietenkin. Ja joukolla yrittäjälikat on mäjäyttänyt kierroksen ympäri. Hienoa. Ja teette kulttuuriporukkaa tuolla siellä joka puolella. Ai noin pienikin likka oli juoksemassa. Ahaa, mikäs se on? Ellaa. Se on Lahde, joo.